Ihanaa, kun sait hoidettua meidät tänne. Tää on kuulemma Pariisin suosituin ravintola just nyt. Joo, tänne on melkein vuoden jono. Piti vähän käyttää suhteita. Näillä on suomalainen omistaja. Bonjour. Bonjour. Olitteko valmiit tilaamaan? Jo vain. No, naiset ensin. Madame? Juu, olisin kysynyt tästä annoksesta paistettua nieriä salvialla, rosmariinilla ja kuolettavalla myrkyllä. Oui. Se on meidän suosituin annos. Mitä myrkkyä siinä on? Syönidia. Ja paljonko sitä on? Tapava annos. Aha, saako sen ilman sitä? Minun täytyy kysyä kokilta. Mitä syaniidia, myrkkyä? Lähdetään pois. Ei varmasti lähdetä. Tajutteko, miten vaikea tänne oli päästä? Nyt jos me kävellään ulos, niin mehän näytetään ihan junteilta turisteilta. Olisi voitu saman tien mennä jonnekin hampurilaiselle. Ota joku toinen annos, mutta älä nyt nolaa meitä. Niin. Non, chef. C'est un crédit, un très bon temps. Qu'est-ce que c'est? Jacques, c'est cyanide. Je première fois, c'est ça. Qu'est-ce que c'est? Ei valitettavasti onnistu. Koki tekee sen vain myrkyn kanssa. No, otan sen. Oui, erinomainen valinta. Kiitos. Saako sen sillä tavalla, että se myrkky on erikseen, että voi sitten itse annostella? Niin. Madame? Hän varmaan miettii vielä. Mä on kasvissyöjä, niin mua kiinnostaisi nämä paistetut munakoisot kuolettavalla myrkyllä. Niin onko se myrkky myös syaniidia? Oui. Harmi, mä oon sille allerginen. Oh merde. Niin, voiko se vaihtaa vaikka basilikaan? Basilika on loppu, mutta sen voi vaihtaa vain polonium 210. Mitäs se on? Se on eräs polonium-alkuaineen yleisimmistä isotoopeista. Radioaktiivinen aine, hyvin vahva. No, mä otan sitten munakoisot poloniumilla. Oui. Onko tässä parmesanikanassa, niin onko siinä myrkkyä? No. Okei, mä voisin ottaa sitten sen. Oui. Serran? Oui. Le poulet parmesan? Serran? Parmesan. Hei! Mitä tää nyt on? Kana-annokseen sisältyy aina pahoinpitely. Onko se vakavakin pahoinpitely? Ei hätää, kyllä te kuolette siihen. Le chef, Serran, pahoinpitelee teidät kovin pahoin. On mort. Eli lopputulos on ihan sama kuin tällä syaniidilla ja poloniumilla. Oui. No mä otan joku toisen annoksen. Serran. Anteeksi, löytyykö teiltä mitään muuta annosta, missä ei olisi myrkkyä? Oui. Le banan flambant chef. Se on varmaan toi liekitetyt banaanit keittiömestarin tapaan. Oui. On keittiömestarin erikoinen, mutta en suosittele sitä. Miksi ette? Kuoleeko siihenkin? Ei kuole, mutta en suosittele sitä. Se annos ei ole leikin asia. Se sisältää yllätyksen, le surprise. No, jos me ihan hetki mietitään vielä. Oui. Joo. Hei, lähdetään pois. Mä oon ihan samaa mieltä. Meidän täytyy käydä vielä ostoksilla. Hanna ja Ville harmittaa, jos ne jää ilman tuliaisia. Niin, ja orvoiksi. Niin. Niin, nyt lopetatte ton nipoilun tai ruoan suhteen. Nyt otetaan jotain. Otetaan vaikka kaikki ne banaanit, eikö niin? Liekitetyt banaanit. Niin. Joo, sopii. Okei. Eli me otettais kaikki ne liekitetyt banaanit. Kaikki? Joo. Monsieur? Joo. Madame? Madame? Monsieur? Kyllä, keittiömestarin tapaan. Oui. Merci. Ai, Jännittävää. voi tulla ihan mitä vaan. Kuitenkin 3 Michelin tähteä. Valot himmenee ja kaikki. Varmaan romantiikkalaista. Niin. Alors, No niin, du platé? Aha. Du platé? merci. S'il vous plaît. Merci. S'il vous plaît. Merci. Le banan? Oi. Okei. No joo, jatko sä. Joo, mä voin jakaa tästä. Alors? Merci. Eksoottista. Joo, jännittävää. Ole hyvä. Oi. Varmaan hyvä. Tää maksoi melkein 2 tonnia. Le chantel? Oi, kynttilä. Ihanaa. Hienoa. Tästä tulee hienoa. Les coroquets?
Aha, Oho, tämähän on eksoottista. Serran? ranskalaista. Tule keittiömistä. Ah, le flambeau. Madame. Bonne nuit. Super Janska. Bonjour madame. Bonjour. Bonjour madame. Sarah Théo. C'est un course très important. Pour moi, c'est Fond Bretagne, c'est Sacre Bleu à Paris. Être bouffé et fou. C'est moi, c'est un grand-père. Oi. Les bananes? Tää otetaan tähän. Et le banane ici. Attends, ici. Non, non. Garçon. Salut. Salut. Oui. Bananes? Hein? Les chefs? Les bananes flambeaux, chef, bon appétit. Sattuko?